Seuraavaksi olisi vuorossa toi Winnipeg Jets. Käydään katsomassa, mitä se pitää sisällään, just saan kasattua. Muutama kallis pelaajakin siellä oli toi Brian Little. Sitten Andrew Ladd oli kallis kanssa. Wheeler. Ketäs muita? Big Buff. Myers. Ja siinäpä se. Ja pelipaitojen puolesta tosi helppo kokoelma kerätä, että 4 paitaa vaan. Ja logo tietenkin. Ja 9 pakettia saadaan siitä. Käydään katsomassa, mitä sieltä tulee. Muistetaan, että meillä on paras kortti näistä ilmaispakoista, niin kokoelmapakoista toi... Mikäs helvetti se nyt oli? Craig Anderson, maalivahti, 86. Niin ei tarvis kovin häppönen kortti tulla, että paremmaksi laitettais. Lähetään kattoo. Oisko tänään meidän päivä? Kasi nelosta tulee. Kingsin paitaa. Joo. Otetaan vaikka tuolta toi pakka numero 8. Annapa Ovetskin sieltä, niin mä oon tyytyväinen. Ei ihan. Reeves. Arco Bello. Fiddleri. Jaa. Pois vaan. Uutta auki. Skipataan. Etemia Browni. Voi voi. Avataas tosta nyt. Nyt sit jotain. Please. Bowmeister, Pavelek, Urpik. Nyt tuli sentään 85, tuli tuo Pavelekki, niin taitaa olla toiseksi paras veto. Kyllä on huono tuuri, ei voi muuta sanoa. Mike Fisher. Ei helvetti, come on nyt. Neljä pakettia jäljellä. Ja ei mitään taaskaan. Stantoni, Rindulitsi, Ferenze. Joo. Ja tosta. Seuraavaa vaan auki. Annan nyt jo jotain. Ei. Ei, ei, ei. Pronger. Voi helvetti. Miten voi olla näin huono tuuri oikeesti? En ymmärrä. Alkaa hermo mennä näihin kokoelmapakkoihin. Markkovi. Tää laatu on jotain niin hirveetä, että ei oikeesti enää tiedä, pitäisikö itkeä vai nauraa. Siis ei mitään tule näistä paketeista. Viimeinen paketti. Mä en uskallais kattoo tätä. Mä laitan silmät kiinni. Se on avautunut nyt. Paskat.
Hukkaan meni taas kaikki työ ja vaiva ja vittu. Ai, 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 ai. Tekis mieli itkeä. Mä lähden nuoleen haavoja. Nähdään joskus. Moi.